Hello! Pitkästä aikaa täällä YouTuben puolella. Siitä on noin 2 vuotta, yli 2 vuotta, kun mä julkaisin mun viimeisimmän videon, mikä oli kisavlogi. Ja sen jälkeen siis tää vaan jäi. Mut mä oon monta kertaa miettinyt, että mä haluaisin alkaa uudestaan kuvaa videoita. Niin mä ajattelin tänään, mulla on vapaapäivä ja valmentajan kanssa treeni ja kivoja juttuja. Aika peruspäivä, mutta kumminkin. Niin ajattelin, että voisin tänään yrittää kuvata vähän vlogia. Ja jos tää jää hirveän lyhyeksi, niin mä jatkan sitten huomenna tai joku muu päivä tällä viikolla. Mutta sen pidemmittä puheitta, mulle kuuluu hyvää. Mä oon nyt kisadietillä taas. Oiskohan nyt viikko 16 ja 19 viikkoa jäljellä SM-kisoihin eli NFE:hen. Jos sais tän YouTuben taas mukaan tähän matkaan, niin olisi ihan huikeeta. Kello on nyt 11.37 ja mä ajattelin kohta syödä lounasta. Mä oon siis tänään herännyt jo aika aikaisin. Syönyt aamupalaa, käynyt koiran kanssa ulkona, vähän pessyt pyykkiä, meikannut, kaikkea perus. Ja sen pidemmittä puheitta. Tervetuloa katsoa tätä videoa. Mä oon alkamassa, onkohan tää edes lämmintä, on syömään. Mä oon vähän tällainen, mitä syön päivässä edition. Niin nyt mulla on lounaalla rakettispagetti, kanaa, tomaattimurskaa. Sitten mä lisään tänne vähän kasviksia vielä. Mun tämänhetkinen ihan hitti niinku tää ruuankaan on tää brokkolimix, missä on niinku tässä on porkkanaa, kukkakaalia, parsakaalia ja sit tää on myös yksi mun lemppareista tällä hetkellä. Sit ruuna-oliiviöljy. Tää ei niin hyvin mene tähän ruokaan ehkä yhteen. Että tässä pitäisi olla ehkä se basilika, se on ollut mulla kans kovassa käytössä. Tai sit ihan perus, mutta on esimerkiksi niinku kanasalaatinkaan, mitä mä syön. Niin ihan sika hyvä. Mutta tässä on nyt mun valmis lounas. Nyt mä alan syömään ennen kuin mä lähden kohti Helsinkiä. Mä toivon, että tässä kuuluu mitään, mutta kävin nyt hakee Nokon, totta kai, päivän energiajuoma. Ja nyt mä oon tässä Ruoholahdessa kävelemässä Meijersillä. Aikaistettiin vähän valmentajan kanssa treeniä, niin ei ollut itsellä muutakaan tekemistä. Niin nyt jalkatreenillä. Ja korkkaamaan uusi treeniohjelma. Jänskää! Valmentajan kanssa treeni done. Pakollinen hauis, ei vaan. Treeni done. Tein myös mun viikon ekan kardion ja meni hyvin treeni. Tehtiin siis ekaa kertaa mun uudella ohjelmalla, jonka sain nytten eilen ja oli kyllä tosi hyvä treeni. Innolla ootan noita lopputreenejäkin, että pääsee vähän kokeilemaan ja tekemään. Mutta nyt lähtö kotiin. Söin äsken just välipalaani. Kotona odottaa sitten päivällinen vähän myöhemmin. Mut nyt kotiin. Siis vaan mulle voi käydä näin, että mä menen melkein toiselle puolelle Espoota asti hakemaan kauramaitoa. Sitten mä lähes himaan sieltä Dösälle. Siinä tulee monta bussia niinku peräkkäin. Ja totta kai mä hyppään väärää Dösää. Sitten mä hoksaan sen vasta, kun sitä matkaa meni ihan helvetin kauan. Mä ajattelin, että se bussi vaan niinku kiertää.
Sitten mä hoksaan, että on väärä bussi. Ja nyt mä oon täällä Pikkuhaapalahdessa vai Munkkiniemessä, en oo ihan varma kumpaa tää on. Ootan sitten seuraavaa bussia. Ei mulla olekaan kuin 3% akkuu ja helvetin kovaa vessahätä, mutta mikäs tässä? Mitenpä viettää vapaapäivää niinku muutenkaan. Kotiin palattu. Siis ihan farssi toi matka. Ja nyt mä oon kotona vihdoin ja viimeinen. Mä sanoin, että mä en poistu kotota minnekään enää loppupäivään. Mulla paistuu täällä parsat. Sitten mä tein vähän salaattia. Ja sit mulla on kanaa tuolla jääkaapissa. Mut siis ihan niinku horror. Vaan mulle voi käydä näin. Tulipahan ainakin askeleita, että niitä ei enää hirveästi tänään tarvi sitten keräillä ja näin. Mutta niinku... onneksi on nyt kotona. Ja nyt ruokaa ja sarjaa. Oikeesti Siis katsokaa minkä näköinen annos. OMG, mutta yksi asia puuttuu. Erittäin oleellinen. Ja se on tämä. Tätä vielä tähän päälle, niin tää on täydellinen annos. Mä oon siis ihan rakastunut tohon parsaan tai tohon. No. Onko Mimmi ihana aurinko? Ihana aurinko. Siis oikeesti mä rakastan tätä säätä. Ja että täällä tarkenee hupparissa. Mä siis unohdin silloin aiemmin kun mä tulin kotiin, niin käydä hakemaan yhden mun paketin, mikä tuli jo eilen. No, koska mulla ei ollut akkua hirveästi puhelimessa ja mulla oli nälkä ja kaikki muut, niin mä menen nyt hakemaan sen paketin. Ja täällä on opiskelijoiden meiningit. Ja koska mulla puuttuu askeleita, niin katsotaan saisinko ne täyteen tällä pikkukävelyllä tonne kaupalle. Jos sen saa, niin sit mä joudun kyllä kerään niitä vielä matolla, mutta ei paljon onneksi. Mutta nyt hakemaan paketti. Tämä aurinko. It warms my heart. Hello. Kello on nyt... Ei siis oikeesti mitään hajua, koska mulla ei ole nyt kelloa kädessä ja en näe sitä puhelimen kelloa, mutta on siis tekemässä iltapalaa iltatoimilla. Käytiin Mimmin kanssa pihalla ja kävin suihkussa ja nyt sitten iltapuuroa. No mä nyt en ole ihan varma, että jatkanko mä tätä videota vielä huomenna tai joku muu päivä. En aika silleen fiiliksen mukaan, mutta tätä oli oikeesti ihan sikakiva kuvaa. Ja silleen tuntuu niin omalta jutulta. Voisin kyllä yrittää alkaa niin kuin vähän useammin kuvata näitä. Mutta joo. Jos en jatka videota, niin kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos jatkan tätä videota, niin mulla lyö siis aivot ihan tyhjää. Oikeesti yksi mun isoimmista nautinnoista tällä hetkellä on puuro. Tässä niinku prepillä. Aamupuuro ja iltapuuro. Päivän parhaimpia osioita oikeesti. Ei mulla varmaan muuta. Ei tuu ainakaan mieleen nyt mitään muuta, mitä olisi pitänyt sanoa tää. Pointti oli, että kiitos jos katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava. Ehkä me nähdään taas pian, jos ei ole tämän videon parissa. Mä alan syömään iltapuuroa ja menen nukkumaan, koska huomenna aamulla on töitä. Hello! Minähän päätin sitten tulla jatkamaan tätä vlogia vielä tänään. Katsotaan, jos mä saan tähän, tai mitä mä saan tähän aikaan. Mä tulin siis just töistä kotiin, käytin Mimmin ulkona. Ja mä haluan esitellä teille, mä ostin nyt uusia juttuja testiin. Tätä mä löysin. Tää Lidlin energiajuoma Sour Raspberry. Otin suoraan 2, koska mä rakastan sitä Lidlin toista vadelmaa ainakin. Mä laitan tän heti pakkaseen, koska mä oon siis lähes vielä treenille välikolan jälkeen. Niin ajattelin vetästä ton Pre-Work
autiksi niin sanotusti, koska mulla ei ole huomenna ihan niin aikaista herätystä, että mä menen vasta niinku 11 töihin. Sitten mä ostin huuhteluaineen. Mä en edes haistanut tätä, mutta tää oli kookos ja joku kukka, joten mä toivon, että tää on hyvä. Mä en oo ikinä elämässäni tyyliin käyttänyt huuhteluainetta. Ja sit mä ostin testiin tämmösen, ekaa kertaa tätä Zero H mehutiivistettä. Tää oli mun mielestä joku uusi Passion Fruit guava. Niin mä otan tän heti testiin, straight away. Olin siis töissä, niin kuin sanoinkin, ja nyt mä teen seuraavaksi välipalaa. Tässä näette nyt mun vakkarivälipalan. Ei kovin hieno, mutta ja kynsilakatkin vähän mennyt. Siis täydellisen tästä tekee. Tässä on siis maitorahkaa marjoi, mutta lisänä tämä. Tuotteet ovat saatu. Nämä vaniljamakutipat tonne maitorahkan sekasin ja sitten tätä vielä päälle. Ja on muuten ihan sika hyvää. Tulee vielä siis sivuun noi pähkinät. Mutta tässä on mun välipala. No niin, nyt saatte taste test. Söin äsken välipalan, oli tuolla pakkasessa sen aikaa. Niin maistetaan pillillä. Onpas matching. $16 kaloria, herra jumala. Side note. Mut siis proteiinia 2,6 grammaa yhdessä tölkissä. Kävipä silmään toi kalorimäärä. Ei silleen, että se olisi siis paljon, mutta niinku, kun miettii, että nokoisia näissä on tyyli joku 2. Mut siis proteiinia 2,6 grammaa tämmöisessä tölkissä. Selvä, mutta on hyvä. Ehdottomasti jatkuu. Musta on tullut tämmöisten makeiden juomien ystävä nyt selkeästi prepillä. Ja mä oon ihan jäässä. Siksi mulla on täällä tää aamutakki tässä päällä. Nyt mä juon tätä, editoin vähän tätä vlogia. Kannattaa testata, jos tykkää tämmöistä vadelmajuomista. Siis ei jumalauta. Nyt voin käsi sydämellä. Siis mulla oli niin huono treeni. Niin sysi paska. Toi sali oli ihan täynnä. Siis mä olin jo siinä treenillä silleen, että mä niinku lähden himaan. Sitten mä olin silleen, okei, mä teen tän treenin. Lähden sit himaan, mä teen kardio joku toinen päivä. Mä tein sen treeni, aivan paska, tuntui paskalta, näytti paskalta. Siis anteeksi, nyt on sensuroimaton. Ekaa kertaa niin pitkään aikaan tälleen. Jotenkin mä en niinku yhtään händlää tätä fiilistä. Ei tullut kuvattua salilta mitään. Oma niinku peilikuva ällötti, niinku mulla on ihan turvannut kroppa. Ja niinku, tuntui jotenkin niin paskalta ja raskaalta. Selvisin. Turhauttaa. Mutta näihin vähän täytyy tässä tottua, koska mitä pidemmälle preppiä mennään, sitä enemmän tällaisia päiviä tulee. Nyt kumminkin ollut 4 kuukautta kohta dietillä ja mulla on vielä 4. Niin siihen nähden mennyt ihan hyvin, että tämmösiä ei ole ihan hirveästi ollut, mutta joo. Nyt mä lähden kotiin kaupan kautta, koska mun pitää mennä ostaa kanaa. Että mä pystyn huomenna tai tänään illalla preppaa ruokaa. Ihan siis kauhean huono fiilis. Halusin nyt tuoda tähän videolle ilmi näitäkin tuntemuksia, koska nämä kuuluvat kyllä asiaan, mutta silti se tulee joka kerta niin puskista, miten paljon voi niinku vaikuttaa fiilikseen, kun treeni on paska. No niin, täällä on kotiin selvitty. Just. Voin sanoa, että niinku, kyllä koetellaan.
Piti siis se vielä sanoa tuossa aiemmin, että kyllähän mä sen kardion siis sitten päädyin tekemään. Se meni onneksi sentään ihan hyvin, mutta kyllä siinäkin sai niinku kelloa katsella, että monelta tämä oikein loppuu. Mutta joo, mä nyt ajattelin sitten lopettaa tämän videon. Vähän turhaa ehkä tää päivä. Hirveästi mitään tapahtunut ja tunnepurkauksia niin sanotusti. Nyt mä teen iltapuuroa, mulla ihan kauhea nälkä. Kaiken lisäksi kävin suihkussa ja käytin koiran ja nyt puuroa ja sit vaan nukkumaan, koska haluan jo, että tämä päivä on ohi. Niin joo, mä nyt lopetan tän videon. Otan tästä itse asiassa. Tämä oli hyvää. Tää oli vähän semmoinen laimea ehkä, mutta en mä tiedä kuinka paljon tota oikein niin kuuluisi laittaa sitten, mutta varmaan kun mä oon tottunut siihen Funlightin vahvaan makuun, niin siihen nähden laimeen, mutta oli kyllä hyvä. Mut joo, nyt mä lopetan, siis tästä tuli kunnon jäppäilyvideo. Sori, jos jotakuta haittaa, mutta that's my life, mä oon aina jäppäämässä. Nyt on onneksi vähän parempi fiilis ja uskon, että vielä parempi, kun saan ton puuron tosta, niin puuro ja unille. Huomenna sitten ehkä parempi päivä. Mut joo, kiitos jos katsoit tän videon. Toivottavasti tykkäsit. Saa nähdä milloin kuvaan ensi videon, kuvaanko, enköhän. Toivottavasti siinä sitten olisi vähän enemmän sisältöä ja iloisemmalla tunnelmalla. Mut joo, eipä mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Moi moi!